Viledalta on tullut tällainen erittäin imukykyinen mikrokuituliina. Tämä lupaa, että tämä ei jätä jälkiä, eli semmoisia ikäviä raitoja, kun pyyhitään esimerkiksi keittiön kaapin ovia tai mitä tahansa pintoja. Ja tosiaan tämä on tosi hyvä esimerkiksi aamiaispöydässä, jossa usein ainakin lapsiperheessä tuppaa kaatumaan mehut ja maidot ja miksei aikuiselta vaikka kahvitkin. Näyttää varmaan tutulta, että tiskipöydälle tulee tällainen tulva, kun täällä roiskii. Tämä liina on aluksi tämmöinen jäykkä, mutta kun sen kastelee, niin se pehmenee. Tämä imee uskomattoman määrän nestettä kerralla.